Herra tasavallan presidentti, Nenäpäiväsäätiön ja Yleisradion puolesta haluan, siis meinaan siis kiittää, että olette Jenni rouvanne kanssa lähteneet mukaan Nenäpäiväkampanjaan. Ja ihan aivan heti aionkin kysyä teiltä, herra tasavallan presidentti, miksi meidän suomalaisten kannattaa osallistua kehitysmaiden lasten auttamiseen? Me varmaan kaikki halutaan auttaa kaikkiakin lapsia ja erityisesti niitä, joilla on vaikeuksia ja vaikeata. Ja kaikkein vaikeinta on kehitysmaissa. Lapsilla on terveyden, ruoansaanninkin, vedensaannin suhteen ongelmia. Siksi meidän kannattaa auttaa. No meinaan, minkälaista hyötyä te näette siinä, että Nenäpäivän varoin tuetaan 9 järjestön työtä kehitysmaissa? Nämä 9 järjestöä, jotka meille on kaikki kovin tuttuja, tietysti tarkoittavat sitä, että on paljon kerääjiä, on paljon ihmisiä mukana täällä Suomessa ja sitten on siellä kehitysmaissa myöskin heillä ihmisiä, jotka osaavat auttaa. Ja tietenkin, kun on 9 järjestöä, niin tulee monipuolisesti katettua kaikki näkökulmat. Herra tasavallan presidentti, millainen on hyvä hyväntekijä teidän mielestänne? Se on kai sellainen, joka joskus kysyy itseltänsä, että mitä minäkin voisin tehdä. Ja sitten huomaa, että ai paljon voin. Kyllä varmana kaikki ihmiset ja miksei jopa kissat ja koiratkin voisivat osallistua. Tällainen karvakuonokin on kovasti mukana innostamassa jokaista mukaan auttamaan. Jenni rouvalta haluaisin kysyä, että millä tavoin teidän mielestänne jokainen suomalainen voisi osallistua auttamaan? No jokainen voi tietenkin lähteä mukaan haluamallaan summalla ja meille Lennun kanssa tulee totta kai mieleen, että voi lähteä myöskin Nenäpäivän haukuttele hyvää kampanjaan mukaan, jossa Kennelliitto on ollut keksijänä, toimeenpanijana. Eli vaikkapa lahjoittaa jokaisesta koiran kanssa lenkkeilystä kilometristä 1 euron Nenäpäivän. Tämä teidän Lennu tuntuu olevan melkoisen vilkas kaveri ja näyttää olevan kova liikkumaan. Hieno juttu, että Lennukin kantaa kortensa keko. Kyllä, Lennu on innolla mukana ja haastaa kaikki Suomen koirat mukaan myöskin Nenäpäivään. Hyvä, hyvä. Yhdessä meinaan hyvä tulee, nauru pidentää ikää, sanoo keskikokoinen videonoutaja Ransu Karvakuono.